Se on jo. Niin. Morjesta taas kaikille rakkaille katsojille. Tässä on. Hetkinen. Mikä se nyt olikaan? Niin on sama tikka. Ihan vähän samalla myöskin Finger pelailee, koska se on minun toinen kanavani. Mutta tosiaan tässä olisi tällaista pientä ilmoilta tosiaan. Eli siis ihmiset, rakkaat ihmiset. Äänestäkää mitä minä voisin kuvata, koska nimittäin mulla on täällä 2 peliä, nimittäin Happy Wheels ja Minecraft. Että jotakin niistä niinku pitäisi saada aikaiseksi, mutta Sani hiljaa. Ja koirassa tulee yrisee. Hiljaa! Hiljaa Sani. Hiljaa! Hiljaa Sani. Niin ei siinä mitään muuta, että vlogiakin ehkä tulee, ehkä, en tiedä. Jotenkin saast muutenkin, mutta se olisi nyt sitten moro.